on tie, totuus ja elämä. Kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen eli Jeesukseen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Mä haluaisin oikein sulle sanoa, että uusi mahdollisuus. Uusi mahdollisuus. Oikein hyvää tätä päivää ja keskiviikkopäivää. Siis komia on tuolla ulkona ja siellä kun kävin, niin tämän ulkorakennuksen pääskyset oli tosi riemuissa ja niitä suuri joukko tänä keväänä, kesänä, mikä tämä nyt on, kevät, kesää nyt ainakin ollaan, niin tuolla ulkorakennuksessa pitävät majaansa ja sinne lentelevät, ei nyt juuri tällä hetkellä, mutta siinä ne kulkee edestakaisin. Kyllä, mutta keskiviikkopäivä on ja tarkoittaa sitä, että muistetaan lähetystyötä ja tätä Suomen maata niin kuin joka päivä tässä aamun lähetyksessä, milloin tämä on, niin tiistaista perjantaihin muistetaan, koska koemme suomalaisina oikeastaan, tai nyt ainakin meikäläinen ja uskon, että Leenakin, joka tässä lähetyksessä aina on rukoilemassa, niin koemme tuskaa tämän maan puolesta ja syytä on. Kyllä. Mutta viime viikolla tuli huomattua laittaa tuo lähetystyösana tuonne hakukoneeseen ja sitten sieltä kuvia katella. Ja tänä aamuna tein sen saman ja sehän on antosaa tämä homma, kun katselee tällä tavalla, miten monimuotoista tuo lähetystyö on, jota Suomestakin käsin tehdään. Ja täällä on paljon ihmettelemistä. Ja täältä muutamia poimintoja tein tänä aamuna tuossa pikaisesti. Tässä on Kouvolan vapaa seurakunta, joka esittelee lähetystyötään. Ja esimerkiksi selviää, että Hanna Eriksson on Ecuadorissa. Ja Ecuadoristahan taisi eilen olla se Maria-niminen evankelista laulamassa. Tuli se sitten, että meillä on voittu laulua, sillä espanjan eli castellanon kielellä, taisin sanoa eilen, että katalaanin kielellä, ja sehän ei pidä paikkaansa, katalaanissa on oma kielensä, mutta castellanoksi niin sanoo sitä espanjan kieltä, kun se on Castillan alueelta. No, joka tapauksessa Ecuadorissa on tämä henkilö IPEE-kirkon palveluksessa Napon läänissä viidakkoalueella. Ja työssä tarvittavan viidakko-kitsvan kielen opiskelun lisäksi hän on mukana Napon jokivarassa toimivan seurakunnan istutustiimin työssä ja kouluttaa nuoria uskovia. Intiaani kylä siellä. Kyllä joo. Onpa se mielenkiintoista. Täällä on sitten englanninkielistä tekstiä ja on Intiasta Andamanien saarelta selostusta myös. Mike ja Annikki story, eli tarina. Ja työ alkoi tammikuussa 1997, kun Mikeä kysyttiin tai pyydettiin liittymään Rauno Helpin tiimiin Intiassa 3 kuukaudeksi. Kyllä. Ilmeisesti ne Raunahelpiä ei kovin monta liene Suomen maassa, asuu tuolla Lappajärven puolella. Se Raunahelpi, jonka meikäläinen tuntee ja ollut mukana noissa Especial TVn ohjelmissa aikoinaan, kyllä vuosia sitten, ja vieläkin löytyy netistä. Mutta tässä on Suomen metodistikirkon lähetystyötä. Ja tämähän on tämmöinen maisema, että heti tulee lähetystyö mieleen, vai mitä ajattelet?
ei tuommoisia vuoria ainakaan Suomessa näy, eikä tämän näköisiä ihmisiäkään takapäin katsoen, mutta siinä on ilmeisesti kalastajan verkko, joka sopii tietysti aiheeseen. Suomen metodistikirkon lähetystyö on kanava, jonka kautta välitetään sanomaa Kristuksen rakkaudesta kotimaamme ulkopuolelle. Jaamme John Wesleyn ajatuksen, koko maailma on pitäjäni, sielun pelastus on tehtäväni. Kirkkomme tekee työtä Intiassa, Venäjällä ja Thaimaassa. Kyllä, ja tässä on sitten lähempää esittelyä. Esimerkiksi Thaimaasta tuetaan, että tuemme myös Help to Orphans, eli apua orvoille järjestön, eli H2O-työtä Burmasta, eli Myanmarista sisällissotaa paineiden ihmisten hyväksi. H2O-järjestö perustettiin Suomessa vuonna 2004. Työ Thaimaassa alkoi vuonna 2008, kun Umfang-nimiseen kylään perustettiin orpokoti Burmasta yksin tulleita lapsia varten. Pian perustettiin myös koulu paperittomille pakolaislapsille, joilla ei ole mahdollisuutta päästä Thaimaan kouluihin. Koulu on saanut Thaimaan hallintoviranomaisilta toimiluvan. Opetus tapahtuu Burman kielellä ja Burman opetussuunnitelman mukaisesti, jotta lapset pystyisivät myöhemmin halutessaan palaamaan kotimaahansa Burmaan. Evankeliumin julistusta varten koulun viereen on rakennettu kirkko, joka aluksi toimi myös opetustilana. Orpokorin ja koulun yhteydessä on toimi aktiivinen kasvava seurakunta. Ja jotkut on lähtenyt hengelliseen työhön myös tuon seurakunnan kautta, kyllä, siellä jo. No sitten noissa kuvissa oli myös tämmöinen juttu, kun pastori Mika Tuovinen, Suomen Evolut-kansanlähetys, lähetysjohtaja. Ja tässä päästään tähän Suomen asiaan, eli tuossa on ensimmäisenä tuoreimpana uutisena presidentin rukous, suluissa laulu. 28.4. on tämä, eli se on jo kyllä kuukauden vanha. Mutta sain tänään sähköpostissa linkin YouTube-videoon, jossa on laulettuna presidentti Kyösti Kallion rukous. Ja katsotaanpa tuo juttu tästä tarkemmin. Eli tuosta näkyy tämä video, monet ehkä saattanut saada jo YouTuben kautta sitten tuon haraviinsa. Mutta tässä on myös tämän rukouksen sanat. Ja sattumalta huomasin semmoisen videon tuolta TokenTubin puolelta, kun MV-lehden nykyinen päätoimittaja luki tämän rukouksen jossain ohjelmassa. Tai siinä oli video, joka oli pätkästy siitä jostain ilmeisesti live-lähetyksestä, ja hän tämän siinä luki, ja en nyt tiedä hänen uskon tilannettaan, mutta pidin sitä merkittävänä asiana, että hän sen ihan tosissaan tässä tilanteessa, joka nyt viime viikolla oli, kun Suomen merkittävät asiat oli tuolla eduskunnassa käsiteltävänä, tai merkittävänä vie Suomen tulevaisuuden kannalta, niin hän Kyösti Kallion rukouksen siinä rukoili ääneen, kyllä. Ja tämähän on mitä mainion rukous, varmaan meille monille tuttu. Ja tässä puhutaan ihan suoraan, tai mainitaan Herra Jeesus Kristus, eli Jeesus Herrana, ja myös pyydetään Pyhän Hengen kautta apua. Auta meitä Pyhän Henkesi kautta ryhtymään omassa elämässämme taisteluun syntiä vastaan ja olemaan kestäviä loppuun asti. Tee meidät kansamme keskellä merkiksi sinun vapauttavasta armostasi. Siinä on niin paljon hyviä asioita, että tuota kannattaa rukoilla ja tuota lauluakin kuunnella. Tietysti musiikki on vähän semmoinen juttu, että sinne tulee nuo mieltymysasiat sitten mieleen. Kaikki ei tykkää kaikenlaista musiikista, ja minäkin jakson kuunnella tuon puoliväliin asti, mutta rukous on todella, todella, todella hyvä. Kyllä. Mutta tässä on myös sitten
tämmöinen juttu Suomeen liittyen, että Mikkelin piispa Seppo Häkkinen piti avauspuheen Kirkkopalvelut ry:n valtuuston kokouksessa tuossa 20. päivä tätä kuuta, eli jokunen päivä sitten, ja hän tässä kirjoittaa, että ja siellä puhuu, että uskonnonvapaus ja sananvapaus ovat Suomen perustuslain mukaan luovuttamattomia ja suojattuja oikeuksia. Ne myös koskettavat läheisesti toisiaan. Kummankin perusoikeuden toteutumista on jatkuvasti seurattava, sillä ne eivät ole itsestäänselvyyksiä edes Suomen kaltaisessa, ja hän nyt sanoo oikeusvaltiossa, vaikka siitä nyt tietysti, tai onhan meillä oikeus osallistua pääministerin aamiaisen kustantamiseen ja myös sitten oikeus tukea harmaata taloutta tuolla etelässä, ettei heidän tarvitse verojaan siellä kerätä niin kuin meidän täällä. Sitten pitää kovasti maksaa, mutta tuolla Helsingin nimisessä kylässä monet poliisin kynsiin joutuneet ja perusoikeuksiaan peräävät ehkä tuosta oikeusvaltiosta nyt sitten ovat saaneet erilaisen käsityksen, mutta Herra armahtakoon ja auttakoon meitä täällä, että voitaisiin siinä lintukodossa vielä, tai sen omistaa, miksi monet luulee tätä Suomen maata, mutta tässä kun näitä asioita seurannut, niin kyllä täällä paljon on kaikenlaista menossa. Ja tässä nyt sitten puhutaan esimerkiksi Päivi Räsäsen tapauksessa, joka on aikamoinen kyllä siirtymä sitten tässä maassa siltä perustukselta pois, mikä täällä on ollut, niin jonnekin muuhun, eli sinne Suomi-niminen valtio mennyt sinne suo-osastolle aika pitkälle ojasta allikkoon päin on tämä suunta. Eli jos tämä nyt tuntuu oudolta, että tällaista puhutaan, niin on syytä avata silmät ja herätä näkemään, mikä on se suunta, jonne on, ja ollaan jo vuosikymmeniä menossa, ja kun jonnekin päin ollaan menossa, niin siinä saavutaan jonnekin, ja nyt on saavuttu semmoisia maisemia, että kyllä siellä hautausmäellä saattaa kuulua kolinaa, kun kääntyilevät nämä, jotka Suomen itsenäisyyden puolesta esimerkiksi ovat sinne ennen aikojaan sitten siirtyneet silloin vuosikymmeniä sitten. Kyllä, mutta tässä avautuu tuo näkymä tuonne Suomen maahan tämmöisenä aurinkoisena päivänä, ja vielä haluaisimme uskoa, että Suomen maassa Jumalan armon aurinko vielä meille voisi paistaa, vaikka pilviä on tietysti taivaalla. Nuo ovat poutapilviä tuossa näkymässä, mutta synkkiä pilviä on kyllä siellä ikään kuin Ylivainio on aikanaan näkemässä näyssä. Mutta Herra rakas, armahda meitä poikasi Jeesuksen kautta, niin kuin Kyösti Kalliokin rukoili, anna meille henkesi tuon totuuden hengen valaisemina nähdä, Herra, mikä hetki meidän maassamme on se, että me tarvitsemme todella hengellistä herätystä. Ja Herra, me haluamme siunata kaikkia lähetystyötä, mitä täältä käsin tehdään, ja Herra, myös muualta päin maailmaa, kaikkialla maailmassa. Herra, kiitos siitä, että tuo hetki koittaa, kun Jeesus aikoinaan sanoi, että tämä valtakunnan evankeliumi pitää julistamaan kaikessa maailmassa, ja sitten tulee loppu, eli aikakausi täyttyy, kun saadaan tämä evankeliumi julistettua kaikkialla maailmassa. Ja kiitos näistä nykyajan välineistä, jossa se voidaan tehdä myös siellä, missä ei lähetyssaarnaajat pääse fyysisesti paikalle. Herra, me siunaamme kaikkea tätä työtä, ja kiitos siitä, että olet meidän kanssamme. Okei, meikäläinen nyt rukoile tämän enempää, annetaan Leena jatkaa sitten, kunhan on ensin tästä kuunneltu psalmi numero 102, joka oli sitten semmoista aika lailla hätähuutua tänne Herran puoleen. Psalmien kirja, kappale 102. Hurjan rukous. Kun hän on näännyksissä ja vuodattaa valituksensa Herran eteen. Herra, kuule minun rukoukseni ja minun huutoni tulkoon sinun eteesi. Älä peitä minulta kasvojasi, kun minulla on ahdistus. Kallista korvasi minun puoleeni.
kun minä huudan, riennä ja vastaa minulle. Sillä minun päiväni ovat haihtuneet kuin savu, ja minun luitani polttaa niin kuin ahjossa. Sydämeni on pahtunut ja kuivunut kuin ruoho, sillä minä unhotan syödä leipääni. Äänekkäästä vaikerruksestani minun luuni tarttuvat minun nahkaani. Minä olen kuin pelikaani erämaassa, olen kuin huuhkaja raunioissa. Minä olen uneton, olen kuin yksinäinen lintu katolla. Kaiken päivää viholliseni minua häpäisevät. Ne, jotka riehuvat minua vastaan, kiroavat minun nimeni kautta. Sillä minä syön tuhkaa kuin leipää, sekoitan juomani kyyneleilläni. Sinun vihasi ja kiivastuksesi tähden, sillä sinä olet nostanut minut ylös ja viskannut pois. Minun päiväni ovat kuin pitenevä varjo, ja minä kuivun kuin ruoho. Mutta sinä, Herra, hallitset iankaikkisesti. Sinun muistosi pysyy polvesta polveen. Nouse ja armahda Sionia, sillä aika on tehdä sille laupeus, ja määrä hetki on tullut. Sillä sen kivet ovat sinun palvelijoillesi rakkaat, ja sen sora läjiä on heidän sääli. Silloin pakanat pelkäävät Herran nimeä, ja kaikki maan kuninkaat sinun kunniaasi, kun Herra rakentaa Sionin ja ilmestyy kunniassansa, kun hän kääntyy niiden rukouksen puoleen, jotka ovat kaikkeensa menettäneet, eikä enää heidän rukoustansa hylkää. Tämä kirjoitettakoon tulevalle polvelle, ja kansa, joka vasteres luodaan, on kiittävä Herraa, että hän katseli pyhästä korkeudestaan, että Herra katsoi taivaasta maahan, kuullaksensa vankien huokaukset, vapauttaakseen kuoleman lapset, jotta Sionissa julistettaisiin Herran nimeä ja hänen ylistystänsä Jerusalemissa, kun kaikki kansat kokoontuvat yhteen ja valtakunnat palvelemaan Herraa. Hän on lannistanut matkalla minun voimani, on lyhentänyt minun päiväni. Minä sanon, Jumalani, älä tempaa minua pois kesken ikääni. Sinun vuotesi kestävät suvusta sukuun. Muinoin sinä perustit maan, ja taivaat ovat sinun käsialasi. Ne katoavat, mutta sinä pysyt. Ne vanhenevat kaikki kuin vaate. Sinä muutat ne, niin kuin vaatteet muutetaan, ja ne muuttuvat. Mutta sinä pysyt samana, eivätkä sinun vuotesi lopu. Sinun palvelijaisi lapset saavat asua turvassa, ja heidän jälkeläisensä pysyvät sinun edessäsi. Kyllä, siinä oli aika heikot fiilikset tulla psalmin tekijällä, mutta siitä huolimatta hän nosti katseensa Jumalan valtasuuruuteen ja siihen, mitä hän on. Että se on merkittävää näissä psalmeissa, että siellä kumminkin siellä ei jäädä sen ahdistuksen kynsiin ja pauloihin, vaan nostetaan katsetta sinne, mistä apu tulee. Kyllä, merkittäviä asioita sitten paljastavat meille Jumalan luonteesta ja olemuksesta. Näiden ahdistavien tunnelmiensa keskellä nämä psalmien kirjoittajat, kyllä. Mutta annetaan Leena Kataja jatkaa, ole hyvä. Joo, kiitos. Ja me saadaan todella tänä aamuna nostaa katseemme elävään Jumalan. Ja Jumalan voima ei ole vähentynyt. Hän on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Ja hänen armonsa pysyy. Hän ei työnnä meitä pois kasvojensa edestä, eikä sulje sydäntää meidän, eikä korvia meidän rukouksillemme. Tänä aamuna hetkenä me saadaan taas ylentää mielemme ja ajatuksemme häneen ja saadaan kantaa lähetystyössä Herra eteen. Ja kiitos Herra, että sinä kuulet meitä. Me siunataan lähettejä maailmalla.
Jumala. Me siunataan lähetyskenttiä, joissa monet sinun omistasi ovat palvelemassa. Herra, me kiitetään näistä lähetysjärjestöistä. Tässä maassa on monia järjestöjä, joiden kautta sinä lähetät lähettejä. Ja Herra, tämä meidän rakas Suomen maa, me on oikein semmoinen lähetysmaa. Herra, me kiitetään sinua siitä. Ja kiitos, että siunaat niitä, joilla on vaikeuksia siellä. Herra, me rukoillaan Hannan ja Markku Väyrysen puolesta siellä Tansaniassa, että Markku saisi kokea Jumalan ihmeen parantavan voiman ja he voisivat siellä tehdä työtä ja olla mukana tässä meidän aamun sanassa sitten, kun heille sopii sieltä ja on semmoinen tilaisuus tulla tähän. Kiitos Herra, että siunaat heitä siellä ja siunaat kaikkialla aktioryhmiä, siunaa Herra netti-tv ja radiotyötä ja kaikkia työtä, mitä tehdään sinun nimessäsi. Herra, kiitos sinulle siitä. Tänä aamuna minun sydämelleni nousi semmoinen kuva, kun me on puhuttu tässä viime aikoina, jokainen ei ole voinut välttyä kuulemasta tästä tukipaketista tänne Eurooppaan. Niin mulle nousi kuva niin, että eiköhän me kristittyinä oikein nosteta sydämemme ja mielemme ja ajatuksemme. Meillä on valtava tukipaketti antaa Euroopan kansalle, antaa koko maailmaan, ei vaan euro, oikein semmoinen elvytyspaketti, Jumala ikuinen sana. Se elvyttää, se parantaa, se antaa menestyksen, se antaa terveyden, se antaa tulevaisuuden, se antaa toivon. Ja se on tarkkarajainen paketti, se on muuttumaton paketti, se on niin valtaisa paketti, joka maksettiin siellä Golgatan keskimmäisellä ristillä. Siellä Jeesus, se on maksettu, se on täytetty. Rukoilemme saadaan viedä tätä tukipakettia, tätä elvytyspakettia Eurooppaan, koko maailmalle, tänne Suomen kansan keskelle. Sitä tarvitaan todella, että me noustaan tästä synnin viruksen aiheuttamista sairauksista ja saadaan estää kuolemaa, saadaan estää happamuutta, saadaan estää pahoinvointia tässä maailmassa. Tuo paketti on Kristuksen, Jeesuksen, pyhä, kallis, sovinto, veri, halleluja. Ja se on meidän käytössämme. Me saan tänä aamuna rukoilla, Isä, kiitos tästä tukipaketista, kiitos tästä elvytyspaketista, kiitos tästä Raamatun ikuisesta sanasta, pyhästä sanasta. Isä, me rukoillaan, että Suomen nuoret, lapset saadaan takaisin Jeesukselle terveeseen elämään, terveeseen yhteiskuntaan. Herra, me rukoillaan tätä ja kiitos, että sinä elvytät. Kiitos, että sinä elvytät, Herra. Me rukoillaan Suomen kotien puolesta. Jeesus Kristus, eheytykö Suomen kodit, Herra. Saattaa olla, että ei ole taloudellisesti menestystä, mutta Herra, kun sinä annat taivaallisen siunauksen, niin rauha laskeutuu koteihin, rauha laskeutuu sydämiin, elämään tulo tulevaisuus, tulo toivo. Hapaketo rossolo kemo rotto kamarassa. Herra, tätä me rukoillaan tänä aamuna, että Suomi saisi elvytyspaketin täydellisesti sinne koulumaailmaan, nuorten keskuuteen, perheisiin, terveydenhoitoon ja Herran jokaiseen työpisteeseen, missä on kielletty Jeesuksen nimen julistamista. Herra, me julistetaan vapautta, sanan vapautta tämän kansan keskellä. Herra, me siunataan niitä, jotka ovat joutuneet kärsimään, Herra, sinun nimes tähden tässä maassa. Herra, kiitos, että sinä autat ja Herra, kiitos, että sinä tuet niitä, jotka ovat lähteneet julistamaan Jumalan ikuista sanaa. O Jeesua, halleluja, Herra, mikä väkevä armo meille on annettu sinun ominas, että me saadaan olla edes auttamassa elpymistä Euroopassa ja Suomessa.
Herra, kiitos, että siunaat ystäviä tässä pyhien kasvojen eessä. Herra, kiitos, näet siellä hilven kädet, siunaa hilveä, vahvista ja virvoita. Herra, siellä on ihania ystäviä, joiden kanssa on rukoiltu aamu aamulta. Herra, siunaa jokaista, siellä on Helvi, jonka kädet on kohotettu. Jeesus Kristus, siunaa, Herra, näitä Suomessa olevia rukoilijoita. Ja herätä oikein meidän kansamme, Sioni, seurakunta, rukoilemaan ja ylistämään. Herra, meillä on valtava isä, jolla on kaikki valta tässä maassa ja myös Euroopassa ja aina maailman ääriin asti. Hän hallitsee. Hän hallitsee ja sen tähden meidän ei tarvitse kääntyä katselemaan omaa voimaamme, ei meidän omiin mahdollisuuksiimme, ei siihen, mitä meidän ympärillämme tapahtuu. Tämä maailma menee menoaan. Se on syönyt sen synnin ja sieluvihollisen antaman täkyn ja se menee sitä tietä, mutta Jumalan kanssa pyhä pyhittyy, saastainen saastuu, mutta meidän tehtävä on heittää noita verkkoja tuonne vesille ja saalistaa Jumalan valtakunta, niin kuin Jeesus sanoi, että minä teen teistä ihmisten kalastajia. Herra, kiitos, että annat meille siihen viisauden ja kiitos siitä, että meillä jokaisella on ne omat kalastusvälineet. Toisilla on verkot, toisilla on onki, toinen heittää kauemmaksi sillä virvelillä, mikä se on. Ja saalista saadaan Jumalan valtakuntaan, että se täyspakanain täysluku kerran täyttyy ja silloin pasuuna soi ja pyhät nousevat ylös taivaisiin Jeesusta Kristusta vastaan. Hallelujaa, tätä hetkeä me odotetaan ja tähän me siunataan toinen toisemme tänä päivän hetkenä ja rukoillaan, että tuo hetki olisi pian. Jeesuksen nimessä, ystävät, iloitaan Herrassa tänäkin päivänä. Aamen. Joo, aamen jälleen. Näihin rukouksiin tuossa esittelin tätä piispan puhetta ja sotkeudun siihen oikeusvaltioasiaan ja siitä olisi paljon muutakin sanottavana, esimerkiksi miten tätä maata kun pantiin eurokuntoon, miten paljon oikeusmurhia silloin tapahtui ja sen myötä sitten itsemurhia, että siitä on tullut kuolonuhreja just tästä hommasta. Kun EU:hun piti ja euroon piti päästä ja runnoa tämä maa. Mutta piispa täällä jatkaa, että rukouksissamme on syytä muistaa niin Päivi Räsästä kuin maamme oikeuslaitosta. Toiseksi opetushallituksessa valmistellaan parhaillaan ohjeita, jotka koskevat katsomuskasvatuksen ja uskonnon ja elämänkatsomustiedon opetuksen sekä yhteisten juhlien ja uskonnollisten tilaisuuksien järjestämistä. Täällä todetaan sitten, että kysyä voi, mikä on seuraava perustuslaillinen oikeus, joka jää toteutumatta siksi, että se on hankalaa. Edelleen uskonnollisten tilojen käyttö nähdään lähtökohtaisesti ongelmallisena, mikä on suomalaisen yhteiskunnan historia ja kulttuuri huomioon ottaen perin erikoista. Eli ohjeistuksen lähtökohtana on, ja perustuslailla on negatiivinen uskonnonvapaus. Eli uskonnonvapaus on perusoikeus, mutta täällä opetushallituksen uusissa suunnitelmissa se on sitten nähty tuolla erikoisella tavalla. Eli tässä on nyt lasten ja nuorten tulevaisuuskysymys kysymyksessä ja sehän on täällä länsimaissa nyt kulkenut sillä tavalla, että tuon koulu- ja yliopisto-opetuksen kautta on lapset sitten aivopesty tiettyyn näkemykseen maailmasta. Esimerkiksi evoluutioteoria otetaan siellä totena ja sitten uskonnon tila on vähentynyt ja lyödään marginaaliin. Ja sitten tiettyä näitä kaikenlaisia uusia aatteita on sitten ihmisoikeuksista ja muista viljellään ja kyllä. Eli tämmöiseltä näyttää, mutta onneksi tuolla ulkona auringon paistaa ja kiitos sinulle, että olet malttanut olla mukana tässä aamun sanalähetyksessä ja Jumalassa on meidän toivomme.
kyllä. Ja saadaan iloita kaikessa siitä, mitä hän meille antaa näiden uhkakuvienkin keskellä. Mutta siunausta tähän päivään ja huomenna jatketaan jo. Selletään ja Herra suu. Jeesus on voittaja, väkivää auttaja. Verensä on suojani, sana, ase.